Ja näin, tervetuloa seuraamaan Resident Evil HD-pelaamista. Se on Ryhmätalo Morjensta, ja viimeksi Chillin kanssa päästiin takaisin tänne kartanon uumeniin seikkailemaan. Ja täällä on huntereita meillä ottamassa. No ei mitään, sitä varten meillä on haulikko. Ja monta muuta asetta. Sitten pitäisi ruveta käyttämään pikkuhiljaa tuota helmetkiitä pois. Kato taas. Veikkaan, että mä menen yläkertaan tutkiin nuo huoneet ihan seuraavana. Joo, tehdään se. Väärä nappi. Kaadamit vieläkin. Ollasko me valmiita? Kyllä, haulikon kudit käy vähin. Tämä minua vähän jännittää tuota. Milloin pitää tulla ja tehdä U-käännöshaki ja granaatin heitin, mutta toivottavasti ei ihan vielä. Kun mielellään sitä säästää bossi. Okei, eli yläkertaan. Tässä nyt ei ollut hunttereita ainakaan vielä, niin uskaltaa liikkua vähän nopeampaa. Ja nyt jos tänne on tullut, niin my fucking god. Tässä on niinku slap in the face. Oliko kumpaa suunta? No oikeastaan kumpaan tahansa. Mutta tämä nyt on lähempänä. Käykö se tähän? Juusette helmetkin. Okei, se käy tähänkin. Joten katsotaanpa mitä täällä on ekana. What do we have here? Täällä on hutteri. Onko tää se pusle? Tää on just tää pusle. Oi, naatinpanoksia. Oi. Thank you, thank you, thank you. Ja se verumi onneksi kuitenkin suht lähellä. Mikäs täällä oli homman nimi? Tässä on vissiin meille vinkki laitettu, kun mä en ole ihan varma. Mailed to Chief of Security. Confidential. Attain Chief of Security. Date July 22, 1998. 2:13. X day is drawing upon us. Execute following procedures within 1 week. Prompt actions are demanded. 1. Lure STARS to the estate and obtain BOWs, raw combat data against STARS. 2. Collect 2 embryos of each mutant specimen as samples, excluding the tyrant. Dispose of the tyrant. 3. Ensure complete disposal of the Arclay laboratory, including all personnel and test animals. Disguise their deaths as accidents. When the above procedures are executed, report to headquarters for further instructions. If, for some reasons, you are unable to execute the producer by the deadline, report immediately. In case of emergency situations, report directly to the extension number 5691. Good luck, Umbrella Headquarters, Umbrella Inc. And you know what? I'm working in Umbrella. Just. It was a trap! God damn it! We're just guinea pigs. Meitä käytetään syöttinä täällä. Saksa. Joo, tässä switch pressit. Joo. Palot lähtee pois. Okei. Okay. Tässä on dimangi. Plus siellä on daggeri. Otetaan se ekan. Let's take this dagger, shall we? Noin. Täällä muuta mikä kimaltaa. Se on jännä, että ne kimaltaa nimenomaan. Tuollakin on jotta. Täällä on kaksi asiaa, mitä pitää ottaa. Elikkä tuo push. Push. Vieläkö työnnät? Et. Okei. Elikkä sinut pitää houkutella ihan selkeästikin tänne. Tämä on Metal Gear Style. Siirretäänpä tämäkin valmiiksi. Vainat. Täälläkö nyt kerta olla? Pitää sniikata tuon saakelin vartioivan täytetyn, onko tuo nyt kotka? Kotkan ohitse. Koska jos se kahtoo tuonne suoraan tuota timanttia tai mitä tuolla nyt onkaan kohti, niin se lukittautuu nui, sitä ei saa sieltä sitä tavaraa. Joten. Mennään täältä kautta. Hori, go! Ui. Ota, mitä siellä ikinä onkaan. Jewels, it's in the eye. Would you like to take it to out? Yes. Oh, se on tuo Red Gemstone. Nice. Nice. Oikein hyvä. Aakia. Sitten... tänne. Ylös ja come on. Spämmistääksä. Ui. Yes. A jewel sits in the eye. Would you like to take it out? Yes. Hello, Gemstone. Okei, onko sitä mahdollista saada 3 aaretta siitä perhana? Tiikeripatsasta. Siltähän tuo niinku näyttää, että siitä on mahdollista sai 3 aaretta.
koskaan, siis mitä ihmettä, miksi meillä muuten olisi noin monta noita perhana timantteja? Cool beans. Missä se oli se tiikripötsös? Tuolla, okei. Okay. Löyty. Joten lähdetäänpä se hoitaa ihan ekaan. Mihin sinä on menossa? Tänne näin. Sitten. Katsotaas mitä me dumpataan pois, koska ei me noita kaikkia tarvita. Timantit tietysti joo, mutta... come on, think. Tarvitteko me itse asiassa dumpata mitään pois? Not sure. No, nuo on nyt ainakin talte. Missä? Siellä. Oi, 17, oikein hyvä. Red gemstone ja yellow gemstone, mutta kun me ollaan yksi semmonen jo käytetty. Tuo uskalletaan tällä kertaa laittaa myöskin siksi aikaa pois, kun ne on varmaan mitä kaikkea sieltä löytyy. Niin lähdetään tutki. Eli... mihin suuntaan se nyt olikaan taas? Perhana. Äsken mä kahtoin sitä karttaa. Se on... tuonne... siellä voi olla muuten hunttereita täällä tulos. Hunters! Varmina valmiina ampuu! Ota tähtäimme! Ota tähtäimme, Jill! Joo, sinä kuolet nyt! Kuole! Oh, caution! Silloin käytetään tuo, koska minä haluan, että cautionilla ne ottaa ehkä hengintä. Kuole nyt, perhana! Oh, kaaset olit sitkeä. Oh god, että olit sitkeä. Siellähän tuli hunteri. Tuleeko toinen toisesta ikkunasta? Jep. Ota siitä! Mitä? Ota sitä haulia vastaan! Kuole! Kuole pois! Joo? Oh no. Meillä käy niin vähin nämä haulikumpanit. It is fun. Sitten me otettiin taas sen turhaa damakea. Jee! Yeah. Ei, se ei ole tonne, kun se on tänne päin. No nyt sinne on ainakin oikein hengiltä. Tietty tosta olisi voinut yrittää juosta, mutta kun minä en mielellään noita niin kuin juokse karkuja tästä mahdollisuutta, että game over, man, game over. Okay, eli tänne. Rauhassa. Careful. Joo. Onko täällä zombi? Elä nyt väitä, että täällä on jossakin zombi. Ja minulla ei ole pistoolia mukana, niinkin joo, kun minä jätin sen pois. Ja mihin sinä menet? Mihin vittu sinä kävelet? Voi jumaan kautta, mies. Mies! Tänne päin. Joo, sä oot siellä onneksi, joo. Päästään tänne viemään nää dimangit. Huh! Okei. Timantti pusle. Let's see. Koska tässähän on jo yksi. There's an inscription here. Tiger glowing blue and yellow light. Mielikä me punaisella ei tässä tehdä yhtään mitään. So what the hell? No, käytetäänpä tuo. Blue and yellow light. No miksi tässä on punainen? Ei siellä oo shotgunia. Shotgunia, kun siis tuota magnumia. Vaan siellä on ammo disk. Okei. Joten minne käy punainen timantti? Koska se ei käy tähän. Koska tässä on nyt noin molemmat aarteet otettu, mitä siinä on käytettävän. Saanko mä viedä sen kotiin ja sen punaisen timantin ja pitää sen kirjahyllyssä itse tai jotakin? En tiiä! Sitten. Tuolla olisi jotain. Tuolla oli noi ovet. Okei, eli pakki päällä. Hetkinen, oliko tuossa däkkeri? On! Katos perhän. Däkkerivöljy. En mä tiedä, voiko noin joskus ehkä respawnatakin tai jotain semmoista. I don't know. Voiko ne respawnata, jos niitä on käytetty? Kun minä muistaisin, että mä oon ton ottanut. Vai onko mä tuota ottanut aikaisemmin?
I don't know. Tuolla ei ole mitään. Okei. Takasi save roomi äkkiä. Ilman, että tulee hunttereita, kiitos. Please. Oi hyvä. Alright. Red gemstone diamond dingi. Mitä hittoa me sinulla tehdään? En tiiä. Onko se vaan sellai trollaamaan, että hei, laita väärä dimangi, niin saat turpaan tai jotta. Sitten helttiä takaisin mukka. Ei, miksetti, otetaan. Otetaan tommonen. Sitten meillä käy kyllä noin haulikon parit niin vähi. Oh lord. Ei se auta nyt. Se on vaan mentävä eteenpäin. Sitten kun loppuu parit, niin sitten loppuu parit. Sitten on kuseessa ja pitää ruveta opettelemaan väistelemään ja juokseen tai jotain muuta. Plan B:tä. Yläkertaan portaat ja sitten tuone. Okei. Okay. Sen peilihuoneen lähettyvillä, missä oli niitä krimsomeita, niin nyt siellä muuten voi olla sitten hunttereita vuorosta. Tarvitaanko me muuten helttiä? Ei tarvita, kun me on maksimissa. Älä ois pämmi! Maksimissa ollaan, ei mitään hättä. Tänne. Täällä ei viimeksi ollut huntteria, kunhan ei ole nyttäkään ilmestynyt. Come on, please be reasonable. Joo, ei kuulu kettää ainakaan vielä. Hyvä. Okei. Okay. Ja sitten nyt heti vieressä ovi. Se pitäisi saada auki. Come on, onko tää kettää? Sitten tuonne ei tarvitsekaan mennä. Enia ottaa selvää, että onko siellä. Locked from other side. No mitä vittu? Sinne mennään jotain muuta kautta. Okei. Okay. Okei. Joten... vissiinkin tonne alas keittiä. Siellä on ainakin jotain. Onko se nyt seuraava, mihin pitää vuorostaa sitten mennä? Mahdollisesti. Joten suunnataanpa sinne. Mistä kautta sinne mentiin? Oliko se myöskin siitä saveruumin... ohitse täällä yläkerrassa, kun se oli? Goddammit, mistä kautta sinne mentiin? Nyt pitää sen muistaa. Katsotaan karttaa vielä. Tuonne. Ei se... se on tonne, kun se on. Joo, se on tonne, okei. Alright then. Ja nytteko vielä olisi kahtonut sen kerroksen? Joo, tänne ne. Tänne ne. Onko täällä hunttereita? Minulla loppuu kudit. Jos täällä on hunttereita, niin pitää tehdä johtajatason päätöksiä, väistänkö vai ammunko. Eikö se tuo tänne? Wait, what? Eikö niin, totta kai se tuo tänne? Sitten niinku... tonneko? Ei. Tonne. Joo, koska tuolla on se yksi, joka on unlockattava. Oo, ei kettä. Huh. Ei ainakaan vielä. Se, mistä me saatiin silloin se... yksi avain siitä puzzlesta, justiin tämä huone. Täällä hunteri. Toivotaan, että ei oo. Koska täällä on ainakin yksi ovi, joka pitää avata. Täällä ainakaan kuuluu olevan kettä. Okei, täällä ei oo kettä. Niin tämä ovi. Use the helmet key. There's no further use for this key. Okei, se on käytetty loppu. No mitä ihmettä, täällä on vielä monta. 1, 2, 3. 4, 5. 7 ovea vielä, jotka on lukossa.
Ehkä jotkut niistä on lockpickillä, mutta mitä ihmettä? Kahvi. This troubles me very much. Sinne green herbiä. On. Ei poteta vielä. Pitää mielessä, että siinä on kuitenkin herbi. What the fuck is that noise? Oh lord. Ai, ai. Tässä saattaa muuten olla nurkan takana hunteri. Minulla on paha aavistus, I got a bad feeling about this. No. Oh fuck! Oh fuck, it's you! It's you! It's fucking you! Voi vittu! Olenko minä tähän valmis? No en! Nyt, jos meillä on mahdollisuus, niin mehän lähdetään tästä karkuun tästä taistelusta vielä. How about no? How about no? How about, how about, how about no? Joo, ei mennä vielä. Ei mennä tuonne ihan vielä, please. Oi, kauhia, kun säikäätit. Suddenly a giant snake. Käy hakee arsenaalia meille ja otetaan ehkä myöskin tallennus. En ole ihan varma. Mutta ei mennä kyllä vielä tota haasta, ennen kuin ollaan valmiita. Ja me ei olla näillä valmiita. Ei, puhettakka. Voi saatana, käärmes, kun säikäätit minut. Fucking snake. Hoa! Haukottelijaa käärmettä vastaan niinku rematchi. Javn me boy. Tämän kautta vaikka... Hoa! Fucking hell. Paskahalvaus activated, joo. Yhtään muistan. Voi vittu. No, eikä siinä. Sinne vaan. Tää ainakin tietää mitä pitää seuraavana tehdä. So yeah! Boss fight is I go. Halalalala. Mitäs me otetaan? Tuo me kohta käytetään pois, että me otetaan kyllä kaiken varalta tommonen mukaan ja tommonen ja nuo. Ja. Tuo meiltä lähtee kohta pois, niin... Ihan siltä varalta, koska sillä on niin tuhottoman paljon mahdollisuuksia oikeesti tuolla poisoni laittaa. Combine, nui. Sitten tätä tallennus tosiaan. Ja sitten lähdetään ottaan tuo käärme päiviltä. Nyt se on pomppinut silmille ihan tarpeeksi minun mielestä. Jep, kyllä. Nyt riittää, satana. Okei, okay, come on. Go save. Go save your progress. Remember to shave your ass every morning. Every goddamn morning. Tuon. Holy fuck. Huu. Joo. Sitten. Acid round sitten tekee siihen muistaakseni kaikkein eniten tosiaan damakeni pietää sillain ne mukana. Ja oikeastaan... Pientä inventory managementia. No onko sillä väliä? No eihän sillä ole. Ei! Älä vaan tee sitä. Noi. Okei, okay. Wish me luck. I'm gonna need it. Javna. You motherfucker. Viimeisen kerran sä ekäytit minut. Sitten minä tulen sinut tappamaan. Yritys numero 1. Mä veikkaan, että ei mene ekalla. Voisin vaikka väittää, että ei mene ekalla. No, mutta lähdetään testaamaan. Plus siellä on myöskin sitten se yksi green herbi, jos välttämättä haluaa käydä käyttämässä, mutta no, toivottavasti ei tarvitse. Toivottavasti ei tarvitse. Mä en ole ihan varma, jos tuossa on ne crimsonit olisi jättänyt henkiin, niin olisiko ne siellä vieläkin? Voisiko niiden tilalle tullut hunterit tuossa vaiheessa? En tiedä, en ole koskaan niinku testannut. No joo, ihan mielenkiinnosta tuli nyt miettineeksi, että voisiko siellä olla ehkä nyt crimsonien tilalla huntereita tuossa huoneessa? I do not know. Sinne vaan. Okei, okay. Huh.